On joulukuu, se salaa hiipii, monet yllättää. Ja ihmispolo miettii, kuinka tästä selviää. Kun herkut ovat hankkimatta, pukin listan laatimatta, kuusen jalka uupuu, mutta niin myös kuusikin. Hei kuulehan, sun ongelmaasi ratkaisu nyt on. Kun herkut kuusen lelut tarjoo toinoinää.com. Nyt klikkailet vain ostoksille, suosittelee mainos Ville. Ovellesi joulun tuomme ihan tosta vaan. Mut ihmetys on suuri, kun posti saapuu ja meille uudenlaisen joulun tuo. Me syötiin hirveä koko joulu, kun kinkkua ei tullutkaan. Suklaan korvasi paketin pohjan, keksin niin rapsakkaan. Sai tätti uuden pulttipyssyn, vaari pinkin unimyssyn, siskon miesten bokserit ja isä korkkarit. Nyt joulukuusen korvaaja on limoviikuna. Se jostain syystä notkuu täynnä talipalloja. Sen diskovalot kilvan välkkyy paketeista, tyvi täyttyy, äiti oudosti käyttäytyy, missä lienee syy. Joulusaunan hämärässä heti aivastin, kun löylytuoksun korvaaja on WC-raikastin. Miks glögin korkin aukaisusta kuuluu sihahdus ja ilman täyttää siman makeus? Mut ihmetys on suuri, kun posti saapuu ja meille uudenlaisen joulun tuo. Me syötiin hirveä koko joulu, kun kinkkua ei tullutkaan. Suklaan korvasi paketin pohjan, keksin niin rapsakkaat. Sai tätti uuden pulttipyssyn, vaari pinkin unimyssyn, sisko miesten bokserit ja isä korkkarit. On kunnia paikalle kohonnut tuo tuttu rakennus. Mut vohvelitaikinasta on seinät, katto ja perustus. Sen herne, maissi, paprika, koristus, väreissä kylpee on mummilla ehdotus. Liiteriksi saadaan näkeistä niputut, kun hieman muotoillaan. Jos luulet, että joulumme on täysin pilalla, oot väärässä, ei sitä voida ostaa kaupasta. Vaik nenää vielä aristaa, kuivat keksit sapettaa, niin varmaa on, että tämä joulu aina muistetaan. Ihmetys on suuri.